Morjesta. Mä tulin kertomaan sulle kompostoinnista. Kompostointi on helppoa ja kivaa. Sitä pystyy tekemään käytännössä kuka tahansa ja menetelmiä monenlaisia. Tällä videolla käydään läpi muutama tärkeä pointti, jotka on hyvä muistaa kompostoinnissa, harrastikompostointia ja sitten missä muodossa tahansa. Käydään läpi muutamia yleisiä ongelmia ja tehdään asia sillä lailla yksinkertaiseksi, että kuka tahansa sen pystyy aloittamaan. No miksi joku sitten haluaisi kompostoida? Moni haluaa vähentää hiilijalanjälkeään lisäämällä kierrätystä ja kompostoimalla omat jätteensä. Se on hyvä idea. Ruokajätettä kuitenkin jonkin verran kaikilla keittiössä syntyy. Toinen pointti on, että tuo tavara, jota tuolla kompostorissa syntyy, on erittäin ravinteikasta ja erittäin hyvää maanparannukseen. Muuten kuin sen ravinteiden puolesta, niin myös veden pidätyskyvyn puolesta, eli parantaa maan rakennetta. Eli huomattavan arvokasta tavaraa on kyllä puutarhassa ja syntyy kuitenkin jätteestä, eli on myös aika kustannustehokasta. Tässä kohtaa on selvä yhtymäkohta permakulttuuriin, eli pyritään katkaisemaan tämmöisiä energiavuotoja, ruokajätettä. Jos heitetään roskikseen, niin siinä yhdellä lailla tästä kokonaisuudesta energiaa vuotaa ulkopuolelle ja me pystytään sulkemaan tämä vuotava kohta kompostoimalla se ruokajäte ja käyttämällä se kaikki energia ja ravinne, jota ruokaan on pakkautunut, niin hyväksi omassa pihassa. Kompostointia on monenmuotoista eri menetelmiä, mutta tässä videossa keskitytään erityisesti lämpökompostorin käyttöön ja jossain määrin myös tavallisen puutarhajätteelle tarkoitetun lehtikompostin käyttöön. Lainalaisuudet on hyvin samanlaiset, pikkusen eroavat yksityiskohdiltaan. Ensimmäinen keskeinen asia kompostoinnissa on ymmärtää typen ja hiilen tasapaino. Yleensä puhutaan vihreän ja ruskean materiaalin tasapainosta. Se on karkea tapa erotella nämä, se ei ole mikään absoluuttinen värikoodaus, vaan tämmöinen tietynlainen tapa hahmottaa tätä asiaa. Tässä asiayhteydessä vihreillä asioilla tarkoitetaan nimenomaan siis typpipitoisia asioita, kuten eläinperäiset asiat, ruoan tähteet, vihannekset, vihreät osat kasveista, myös kahvinporot on hyvin typpipitoinen biojäte, vaikka väriltään se onkin ruskea, mutta tässä kohtaa se värikoodaus ehkä vähän epäonnistuu. Mutta typpipitoisia asioita tulee siis tyypillisesti ruoantähteistä ja sitten taas nämä ruskeat eli hiilipitoiset asiat on niitä, mitä kompostiin joutuu yleensä sitten erikseen täydentämään. Hiilipitoisia asioita on esimerkiksi tämmöinen kuivike, jota kompostiin siis lisätään. Pahvit, sanomalehdet, kuivat lehdet, silputut oksat, kuorikate, sahanpuru, puuhake, tämän tyyppiset asiat. Ne on melkein pelkästään hiiltä ja ne nostaa tämän kompostin sisällön hiilipitoisuutta huomattavasti, kun niitä lisätään. Ja yleensä ongelma on se, että tätä hiilipitoista asiaa ei laiteta tarpeeksi. Typen ja hiilen suhde kuuluu olla tasapainossa, muuten alkaa ilmetä ongelmia. Ja mitä silloin siis tapahtuu, jos tämä tasapaino heittää? No, tyypillisesti se heittää siihen suuntaan, että typpipitoisia asioita on liikaa. Eli silloin alkaa tapahtua mädäntymistä, eikä niinkään semmoista haluttua aerobisten bakteerien aiheuttamaa hajoamistoimintaa, joka tuottaa sitä mehevää ja hyvää kompostimultaa. Kun kompostin sisällössä on liikaa typpeä, niin siellä olosuhteet muuttuu ja anaerobiset bakteerit pääsee valta-asemaan. Anaerobisia bakteereja nyt on esimerkiksi erilaisissa mätänevissä asioissa, kuten vaikka nyt märkivä haava tai joku raato tai
kaikki voi kuvitella, että nämä asiat ei mitkään haise kauhean hyvältä. Eli se ei ole suunta, jonka kompostia halutaan viedä, vaan kompostia halutaan viedä nimenomaan sinne aerobiseen. Eli tästä päästään nyt tähän toiseen tärkeään asiaan, eli aerobisten ja anaerobisten bakteerien suhde. Ja se pitäisi olla nimenomaan siellä aerobisten bakteerien päässä tämä painopiste. Yksi asia, joka voi myös sysätä sitä tasapainoa väärällä tavalla sinne anaerobiseen suuntaan, on liika kosteus. Eli silloin kun kompostisisältö on liian märkää, niin siellä ei ole happea ja tosiaan hajoaminen muuttuu ja siirtyy sinne anaerobivaltaiseksi. Tätä ei tietystikään haluta. Lyhyesti siitä, että miksi tällä nyt on niin väliä. Kyllähän ne anaerobiset bakteeritkin lopulta sitä tavaraa hajottaa, että jos nyt vaan sen hajun sietää, niin mikä ongelma siinä on? No, siinä on semmoinen ongelma, että se anaerobinen hajoaminen tuottaa metaania ja monia muita, esimerkiksi kasvin juurille haitallisia yhdisteitä, joita me sinne ei haluta. Päinvastoin kuin aerobinen hajoaminen, joka taas nimenomaan vapauttaa ravinteita näistä meidän tähteistä. Metaani on erittäin voimakas kasvihuonekaasu, monia kymmeniä kertoja voimakkaampi ja pitkäikäisempi kuin sitten hiilidioksidi. Eli jos me tällä tavallaan kierrättämisellä halutaan nimenomaan omaa tämmöistä hiilijalanjälkeä ja muutakin impaktia ympäristölle vähentää, niin koko homma vesittyy sillä, jos me sitten tuotetaan omalla pihalla metaania, joka sitten taas kiihdyttää muun muassa sitä ilmastonmuutosta. Yksi keskeinen asia kompostoinnissa ja sen onnistumisessa on vielä lämpötila. Lämpötila tulee olla riittävän korkea, että se haluttu bakteeritoiminta eksponentiaalisesti kiihtyy ja tulee tämmöinen eksoterminen reaktio, joka vapauttaa sitten lämpöä ja ylläpitää itseään lopulta. Mutta se kynnys pitää tietyllä lailla saada ylitettyä. Tyypillisestihan tämä on helppo saada aikaiseksi tällaisella lämpökompostorilla, joka on eristetty ja se lämpö siellä hyvin säilyy. Tässä näyttäisi nyt olevan vähän vajaa 50 astetta lämpötila. Se on ehkä pikkusen sammumaan päin. Se on ollut kuumempikin tuossa aikaisemmin. Se, mikä sitä lämpötilaa pitää yllä, on se bakteerien aiheuttama hajottamistoiminta, joka vapauttaa siis energiaa ja vapauttaa sitten niitä ravinteita. Ja niin kauan kun siellä on hajotettavaa bakteereilla, niin kauan se lämpötila pysyy korkealla. Tämä vaatii siis sitä, että päältä täydennetään ja pohjalta tyhjennetään tasaisesti. Hyvä tällaista ylläpitoa olisi myös käydä talikolla vähän pöyhimässä materiaalia, jotta sinne pääsee ilmaa sekaan. Se on vähän niin kuin puhaltaisi hiillokseen, jolloin se palamisreaktio, se bakteerien tekemä toiminta, joka happea vaatii, niin kiihtyy. Ja lämpötila pysyy silloin tasaisena ja korkeana. No, mitä semmoisia yleisiä ongelmakohtia sitten on? Varmaan kaikista tavallisin on se, että komposti sammuu. Eli se semmoinen voimakas, lämpöä tuottava ja hohkaava reaktio alkaa hiipua. Tyypillisesti se tapahtuu siis sen takia, että siellä hajotettava tavara on sen verran vähissä, tai sitten sitä ei ole tyhjätty toisesta päästä riittävästi. Tietysti täällä Suomessa yksi tyypillinen syy on se, että tulee talvi ja tavallaan ulkoapäin pakastaa ja sisälläpäin se tavara ei välttämättä riitä hajotustoiminnalla ylläpitämään sitä lämpötilaa. Se ei haittaa mitään. Komposti saa talvella sammua, se on ihan ok. Lämpökompostorin saa kyllä uudelleen käynnistettyä. Itse olen joskus semmoisessa lauhassa vaiheessa kesken tammikuun pikkusen lisännyt sinne typpeä, pikkusen laittanut sinne vaikka kuumalla vedellä täytettyjä muovipulloja vähän niin kuin lämpöpatteriksi ja hups heijaa, se on lähtenyt itsestään käyntiin. Talvella tietysti ongelma on se, että sitä on aika vaikea sitten ehkä tyhjätä sitä kompostia,
kun ei ole mitään, mihin sitä oikein levittäisi, ellei sitä laita jatkokompostoitumaan toiseen. Itse tykkään kuitenkin käyttää tuota kompostoitunutta tavaraa suoraan sellaisenaan tuolla kasvimaalla ja hukkapenkeissä ja muualla, missä sitä maanparannusta tarvitsee tehdä. Siinä on jonkin verran vielä hajoamatonta tavaraa seassa, mutta se ei haittaa mitään. Se jatkaa hajoamistaan siellä paikan päällä. Siinä kuitenkaan ei siinä vaiheessa enää ole semmoisia ruoantähteitä, joita esimerkiksi rotat tai muut epätoivotut tuholaiset sitten käyttäisi ravintonaan tai mikä houkuttelisi niitä paikalle. No tuossa puhuttiin siitä yhdestä tosi tavallisesta ongelmakohdasta, eli siitä, että komposti alkaa haista. Se muuttuu semmoiseksi liejuksi, kuvottavan hajuiseksi mössöksi. Silloin se on liian anaerobista. Sinne on laitettu liikaa typpää ja sinne ei ole laitettu riittävästi hiilipitoista, esimerkiksi kompostikuiviketta. Näin käy joskus kaikille, se ei haittaa mitään. Sitä voi aina vähän tällä lailla nuuskutella sitä kompostin tilannetta, että miltä se vaikuttaa. Eikä se nyt välttämättä aina supermiellyttävän hajusta ole tuo päällimmäinen tavara tuossa, mutta jos se on semmoista selvästi pahan hajusta, niin silloin siellä on todennäköisesti sitä hiiltä liian vähän ja kannattaa ihan reippaalla kädellä lisätä kuiviketta. Yleensä se haju lähtee parin viikon sisään korjaantumaan. Itelle kävi tuossa vähän aika sitten niin, että maljakossa olleet kukat oli vähän ehkä pitkään päässyt siinä olemaan ja niiden tyvi oli päässyt mädäntymään ja pakkasin ne tänne tietysti kuivikkeen kanssa ja se niiden tyvissä ollut pahan hajunen hajoaminen, anaerobiset bakteerit heitti sitten tämän tasapainon pieleen ja pitkän aikaa tämä komposti haisi pahalta, kunnes mä sain sen sitten lopulta taittumaan kuiviketta lisäämällä. Yksi tavallinen ilmiö, ei minkäänlainen ongelma itse asiassa, mutta mistä näkee kysyttävän ja ihmettelyä herättävän, on, että kompostiin on tullut muurahaisia. Onko se nyt sitten paha asia? Joskus se kertoo siitä, että se on ehkä vähän kuiva se komposti, mutta siis ei haittaa mitään. Ne muurahaiset ei siellä, ne ei pilaa sitä kompostimateriaalia, ne ei sieltä nyt leviä joka paikkaan ja haittaa ympäristöä mitenkään. Muurahaiset on itse asiassa aika toivottuja asioita puutarhassa. Millään lailla se komposti ja sen toiminto ei mene pilalle, jos siellä muurahaisia on, eli ne voi unohtaa. Lämpökompostorin sisällä on usein myös muita erilaisia pikkuviteltäjiä. Se on kastematoja, se on hyppyhäntäisiä, tuhatjalkaisia, kaikenmoisia tämmöisiä hajottajia, sanotaanko isomman kokoluokan hajottajia kuin sitten nämä bakteerit, jotka sitä muuten sitä toimintaa ylläpitää. Nämä ei tietenkään mitään siis haittaa. Ne on osa sitä hajoamisprosessia ja sitä kokonaisuutta. Joskus niitä siellä voi aika paljonkin olla ja se voi näyttää inhottavalta, mutta se on ihan vain mielikuva ja siitä ehkä hyvä päästä sitten yli. Kompostointia on monenlaista. Tässä on siis lämpökompostori, joka on ehkä tämmöinen kaikista tehokkain tapa, erityisesti noihin ruoantähteiden ja muiden vastaavien kompostoinniksi ja käyttöön ottamiseksi erittäin tehokas ja hyvä tapa. Tarvii hieman harrastuneisuutta, että tätä toimintoa jaksaa ylläpitää, mutta ei todellakaan vaadi paljon. Ja tämä kuivike, jota tähän tarvitaan, ei maksa paljoa ja sitä kuluu loppuviimeksi aika vähän. Tuollaisella yhdellä säkillä pärjää pitkään. No sitten on erilaisia lehtikompostoreita, ihan vaan jonkinlainen kehikko pihalla, niin kuin itselläkin on, jonne voi puutarhajätettä sitten laittaa, jota yleensä tulee isompia massoja. Niitä kannattaa tehdä yleensä 2 tai 3 peräkkäin, josta voi yhdestä siirtää jatkohajoamaan aina seuraavaan tai jotenkin vuorotellen niitä täyttää niin, että sitä tilaa siellä olisi koko ajan riittävästi. Muita menetelmiä on bokashi. Sitä ei nyt tässä videolla käsitellä, koska yritetään pitää tämä aihe rajallisena. Siinä on hyvin erilaiset lainalaisuudet. Siinä on ehkä enemmän tietynlainen fermentoituminen sen prosessin takana, mutta siitä en ole itse harrastunut, niin sitä kannattaa ehkä katsoa muualta tietoa paremmin. Matokompostointi on yksi tavallinen, enemmän bokashi ja matokompostointi on
semmoisia, joita pystyy esimerkiksi ihan jossain kerrostaloasunnossakin tekemään ilman omaa pihaa. Kompostoinnin kriteerit täyttyy ihan siis siinäkin, että pihalla nyppii rikkaruohoja ja pudottaa ne siihen maahan hajoamaan tai silppua ne jotenkin tai käyttää kuorikatetta tai jotain muuta orgaanista katetta, joka hajotessaan palauttaa maaperään ravinteita. Se on tietysti paljon hitaampi prosessi, mutta se on yhtä lailla kompostoitumista ja se tuo sen sitten tietysti suoraan sinne penkkeihin ja kasvulaatikoihin tai minne sitä nyt on sitten laittanutkin ne ravinteet, eli sitä ei sitten tarvitse erikseen käydä enää lisäämässä. Yleensä sen tyyppisessä hajoamisessa vallalla on enemmänkin sienten toiminto, kun taas sitten tämmöisessä lämpökompostorissa se hajoamisprosessi on bakteerien aikaansaamaa. Tämmöisessä lämpökompostorissakaan ei kuitenkaan se hajoamisreaktio lähde käyntiin, jos tämä on vajaasti täytetty, vaan sen pitää olla vähintään puolillaan täynnä ennen kuin mitään alkaa tapahtua. Siihen asti ne ruoantähteet ja muut käytännössä makaa siellä pohjalla ja se ei käynnisty. Ei kannata sitä hermoilla, se kyllä käynnistyy, kun tämä taas täyttyy tästä ja ilmaa saa sinne sisään virtaamaan. Talvellakin se ihan saattaa hyvin pysyä päällä, kun tämä on eristetty, mutta itsellä ainakin monesti käy niin, että talvella tämä sammuu ja sitten se jonkin verran täyttyy siihen kevättä kohti ja huhti-toukokuussa starttaa oikeastaan itsestään uudestaan. Se ei haittaa, jos osa jätteistä päätyy nyt sitten sekajätteeseen. Ei tätä tarvitse semmoisena ehdottomuutena ottaa. Tarkoitus on kuitenkin lähinnä vähentää sitä omaa jätteen tuotantoaan ja tuottaa siinä samalla itselle tällaista arvokasta mustaa tavaraa täältä pohjalta, joka sitten lisää hedelmällisyyttä ja parantaa maan rakennetta tuolla kukkapenkissä ja kasvimaalla. Ei tarvitse siis mennä ehdottomuuksiin siinä, jos nyt muutamat banaaninkuoret lopputalvesta menee sekajätteeseen. Yksi selkeä etu tämmöisellä lämpökompostorilla on myös tämä ilman pääsy tuonne kompostorin sisälle. Täältä pystyy ainakin tätä säätämään, että paljonko tuonne pääsee sisään. Ja samoin täältä päältä on tämmöinen venttiili sen mukaan, että paljonko siellä on sitä uutta tavaraa ja kuinka täynnä se on. Talvella, jos haluaa pitää tämän käynnissä, niin näitä voi joutua vähän himmailemaan, jotta sinne ei liikaa mene kylmää ilmaa ja se sitten taas sammuta sitä reaktiota, mutta menee jo hienosäätämisen puolelle. Oleellista kompostoinnissa ylipäänsä on semmoinen tietty kriittinen massa, jotta se reaktio käynnistyy. Jos on lehtikomposti vain tiettyyn rajan asti täynnä tai se on liian pieni, niin siellä ei se ydinlämpötila pääse nousemaan ja se reaktio ei oleellisesti silloin käynnisty. Sen tilavuuden pitäisi olla vähintään kuutio, niin metri kertaa metri kertaa metri, niin silloin siellä ytimessä pääsee lämpö nousemaan, mutta sinne kuitenkin riittävästi pääsee vielä happea sisälle, eli se ei ole liian iso kasa. Tämmöisessä eristetyssä lämpökompostorissa se tilavuus saa tavallaan jäädä vähän kapeammaksi, koska se on eristetty ja se lämpö ei karkaa täältä ja sinne kuitenkin johdetaan se ilma sitten sisään. Jos laittaisin tuolta lämpökompostorista asioita jatkokompostoitumaan tai jotenkin muuten haluaisin tehdä enemmän sitä semmoista kuumakompostointi-ilmiötä, niin tämmöistä suljettua kompostoria olisi hyvä käyttää. Tuonne pohjalle siinä tapauksessa laittaisin kyllä jonkinlaisen tiheä verkon, jotta täältä ei sitten erilaiset tuholaiset pääsisi paikan päälle. Esimerkiksi rotta menee hyvinkin pienestä tilasta kyllä läpi. Tämän saman lämpökompostoitumisilmiön saa kyllä aikaiseksi tosiaan ihan tavallisella tai tämmöisellä lavoista ja oksanpätkistä kasatulla kaukalollakin. Siinä samat lainalaisuudet pitää vaan täyttyä. Riittävästi typpeä, riittävästi hiiltä, sopiva lämpötila ja ei liian kostea. Tämä on nyt kevään jäljiltä ja juuri tuoreen sateen jäljiltä todennäköisesti hieman liian kostea. Tässä voisi olla jonkinmoinen katos, se ei ole välttämätöntä. Ja
Tämä on nyt aivan liian hiilipitoinen, eli se on sen takia todennäköisesti aika hitaasti hajoava. Näitä oksanpätkiä, joita tähän on nyt puolihuolimattomasti heitelty päälle, olisi hyvä vielä vähän pilkkoa, jotta se pinta-ala tälle hajoamisreaktiolle kiihtyisi. Lyhyesti kompostin täytöstä. Tässä on tämmöinen tyypillinen bioastiallinen bioskaa, biojätettä, erilaisia ruoantähteitä, huonoksi menneitä, ties mitä. Sinne vaan kaikki. Ei mietitä tarkemmin, että mitä sinne meni. Jo hedelmää, leipää, vihanneksia, kaikenmoista. Ja siihen päälle toi semmonen suurin piirtein täysastiallinen, niin itse laittaisin ainakin pari tällaista kauhallista päälle. Tätä ei kannata säästellä. Mieluummin tuota vähän liikaa. Sen jälkeen sitä voi pikkusen päälle vielä pöyhiä tuonne sekaan, niin sekoittuu siihen muuhun tavaraan mukavasti. Siinä se. Pro tip on laittaa yksi talouspaperin pala tuonne pohjalle. Niin kun tuo kaataa tuosta sitten kompostoriin, niin se tulee yhtenä könttinä sieltä ulos, eikä sinne pohjaan takerru niin paljon kaikenmoisia muita palasia. Tämä valmis tavara, jota täältä tulee. Täällä pikkusen jotain munankuoria ja muuta saattaa näkyä, mutta tämä ei käytännössä haise miltään. Tää on ihan tämmöisen neutraalin metsämaan tai jonkun tämmöisen hajusta. Ei juuri mitään hajua. Ja ihan pystyy paljain käsin tätä käsittelemään ilman mitään inhotusta, koska tässä ei tosiaan ole mitään ikävää tässä materiaalissa, joka täällä valmiina sitten on kypsyneenä. Asioita, joita ehkä ei kannata laittaa kompostoriin, on aika vähän loppuviimeksi. Tosi paljon on kaikenmoista uskomusta esimerkiksi sitrushedelmien kuorista, jostain tämmöisistä, jotka haittaisi bakteeritoimintaa tuolla kompostorissa. Ne ei pidä paikkansa, eli ihan hyvin voi laittaa kaikki hedelmä, vihannes, kaikki kasvisperäiset jätteet ihan ilman ongelmia. Mutta ne, mitä mä ehkä joko en laittaisi ollenkaan tai laittaisin hyvin maltillisesti, on eri lemmikkien ja muiden ulosteet. Niissä voi olla patogeeneja, esimerkiksi erityisesti kissan ulosteessa toksoplasma on vaarallinen ja ei välttämättä poistu siinä kompostorin lämmetessäkään. Toisaalta sitten virtsa on kylläkin kompostoriin sopivaa tavaraa. Se on tyypillisesti steriiliä. Jos ei ole, niin nähdään terveyskeskuksessa. Virtsassa on paljon typpeä, se on myös lämmintä, eli se toimii kompostorin starterina ihan hyvin, ihan kuitenkin tästä luomutavaraa, toisin kuin sitten erilaiset kemialliset kompostiherätteet, joissa voi olla jotain aika epämukaviakin yhdisteitä. Itse en käytä niitä ollenkaan. Toinen semmoinen selkeä, minkä kanssa olisin aika pidättäytyväinen kompostoriin laittamisen kanssa, on eläinperäiset tuotteet, eli liha, munat, maitotuotteet. Niitä voi laittaa, mutta se on aina valtava typen lisäys, eli sitä pitää sitten kompensoida suurella hiilen lisäyksellä. Jonkinlaisena yhteenvetona siis voidaan sanoa, että kompostointi on tosi helppoa. Siinä on muutama tämmöinen tasapainoon liittyvä lainalaisuus, joka on hyvä sisäistää, ja sen puitteissa sitä pystyy sitten itse säätämään. Typen ja hiilen tasapaino, aerobinen ja anaerobinen hajoaminen ja painopiste siis siellä aerobisessa, ja sitten tämä lämpötila. Jos nämä asiat sisäistää, niin pääsee jo tosi pitkälle. Tämän jälkeen tämmöiset hienosäädöt siitä, että kuinka sitä startataan talvella, sitä jäätynyttä kompostoria, tai että mitä on jälkikompostointi, tai mitä erilaiset menetelmät on ja mikä kenenkin pihalla toimii parhaiten, niin nämä rupeaa olemaan sitten hienosäätöä. Tämä aihe on kuitenkin semmoinen, että tästä on monta kirjaakin kirjoitettu,
monta pitkää YouTube-videota tehty ja asiantuntijoita ja ammattilaisia on vaikka kuinka paljon kertomaan. Tällä videolla ei ole tarkoitus perehtyä aivan jokaiseen hienouteen ja yksityiskohtaan, vaan madaltaa kynnystä kompostoinnin aloittamiseen ja yksinkertaistaa tämä konsepti mahdollisimman helpoksi. Jos jotain kysyttävää tuli, kysy ihmeessä tuossa kommenteissa. Mä yritän niihin vastata sen mukaan, kun mitä siihen tulee. Tähän onkin hyvä päättää tämä video. Nähdään seuraavassa. Moro! Tässä asiayhteydessä vihreillä asioilla tarkoitetaan haluttu bakteeri toiminta sammua, se on ihan ok. Sen saa kyllä uudelleen käynnistettyä. Virtsassa on paljon typpeä. Typpi on yleensä se, jota kompostorin herättämiseen tarvitaan, ja se toimii, mitä siihen tulee. Tähän on sopiva päättää video. Moro!